Jurttarkka 24036 metsotaulu ja ollaan täällä 300 metrillä Kiviahon kanssa 38 CTR vastaan T3X supervarmintti K-Arken tukilla ja Jalonen 6,5-5 katsotaan miten meidän käy pitäisi. Niinpä jo vilimit tielletty. No niin, T3X CTR ja 3 eri GGG:tä ja sitten on tuo Hornady tuossa, niin otetaan tuosta vähän vauhtia. On uusi profiili tuosta ihan vaan CTR tuohon. Kokeillaan muutamilla patruunoilla tuonne vähän vauhtiloita. Pannaan tutka päälle. On kyllä viileä, kun ei tästä kovin pitkä aika, kun vielä oli ihan niinku suht lämmitäkin. Nyt on niinku jo kahdet kalsarit jalassa. Nokka vuotta jo toisen päivän ammunnosta, kun oli sen verran viileitä, niin Ja iski mies runs. Otetaan tuosta niin tuo 10 piste. No voihan Jesus, mulla jää tietenkin se kevyin patruuna kotiin, kun tuo 10.89 ja 11.34 GGG:stä, mutta otetaan sitten näillä patruunalla. 10 rammanen jää nyt ottamaton mukka, niin otetaan tästä tuo 10.89, 2 paukkuu. Sitten 11.34, 2 paukkuu. Ja sitten tuo Hornady Black. Se oli se 168 graaninen, eli on tällä sama grammoissa kuin tämä sama grammari 10.89. Mitä se tikaan seeterän piipusta antaa näille vauhtiloita. Tutka on päällä ja tätä pyssy ei ollut tälle paukulle kohdistettu, niin pannaan tuossa semmonen 17 napsu, 1,7 milliraja, niin koroa ja otetaan koletakin pussi. Tulee yksi teräslätkä roikkuu nyt siihen kokkille turpasta nähdä, että ollaanko siellä päin kiikariin vaihituksen kanssa, kun aloitan tuohon mehtotaulua sitten. Läppä pois, niin saadaan itse näkökenttä. Siitä vaan lähtee. Eli nyt oli niinku toinen päijäs, eli nyt on se Hornady on nyt ensimmäisenä. Mitä vittu? Arvahan mitä? Eihän tää ees oo 38 vittu.
Mitä kun ei mä paukku pessä, mitä 260. Kun vittu mei vahvan sen saatanan tukiin, niin ei vittu. Voi vitulla päihi. No, tästä jää meikäläisen filmit tekemätä sitten. No, meipä on mua etapa ylittää. Hei, mä otetaan sulle tuo mittari nyt. Niin kun, ei, tota, tästähän ei tullut lasta eikä pasku meikälä osalta. Ei helvetti. Kaikenlaista. Kaikenlaista.